Hyvät naiset ja herrat, mina damer och herrar, Suomen Pankin viestinnän ja Rahamuseon puolesta tervetuloa tähän historia-seminaariin. Välkomna. Teemana tänään on Rolf Gullbergin toimikausi Suomen Pankin pääjohtajana. Keskustelua johtaa pääjohtaja Erkki Liikanen. Vieraana on valtiotieteen lisensiaatti Jonni Åkerholm sekä pankin historioitsija Juha Tarkka. Keskustelua voidaan seurata suorana lähetyksenä myös netissä sekä myöhemmin tallenteena Rahamuseon nettisivuilta. Pyydän kaikkia osallistujia käyttämään mikrofonia, mikäli teillä on kysyttävää, jos saatte puheenvuoron. Kvällens diskussionsspråk är finska, men det går också bra att ställa frågor på svenska till panelisterna. Keskustelu alkaa. Erkki Liikanen, ole hyvä. Tervetuloa. Täytyy myöntää, että meillä on yleensä sellainen pieni valmistautumistilaisuus tunnin. 15 minuuttia riittää, me tehdään mitä me tehdään. Nyt ei meidän riittää tuntikaan, että tullaan niin lähelle. Asiat tulee paljon herkemmiksi. Mä olen todella iloinen, että meillä on täällä erinomainen parivaljakko. Juha Tarkkahan on kirjoittanut tämän osan Suomen Pankin historiasta. Hän on käynyt kaikki tämän läpi dokumenttien kautta. Se, mitä hän sanoo, hän voi todistaa dokumentein. Mutta Jonni Åkerholm on elänyt tämän kaikki. Ja meillä on kaksi tämmöistä, on siis paperi ja elämä mukana. Ja sitten mun täytyy sanoa, että mäkin olin tuossa kuuloetäisyydellä tässä matkalla. Meillä voi tulla hyvin mielenkiintoinen ilta. Mutta ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin meillä on nyt perinteiseen tapaan videopätkiä. Ja lähdetään siitä, joka on ehkä viimeisin ja dramaattisin liikkeelle. Ja sitten kellataan alusta saakka tähän nykypäivään. Suomen Pankin pääjohtaja Rolf Gullberg ja pääministeri Esko Aho kävivät selvittämässä kiistaansa päivällä tasavallan presidentille. Presidentti Koiviston johdolla ratkaisu löytyi. Tärkein sanoma tässä tilaisuudessa on se, minkä varmaan jo aavistattekin, että olen päättänyt erota Suomen Pankista ja siirryn eläkkeelle kesä-heinäkuun vaihteessa. Niin, minusta tämä tilanne, joka syntyi, oli pulmallinen, tällainen julkinen keskustelu oli pulmallinen, mutta minusta muutoin ei tässä asiassa ollut niin paljon tulta kuin savua. Gullberg on istunut Suomen Pankin johtokunnassa vuodesta 1974 ja pääjohtajana Ahti Karjalaisen jälkeen vuodesta 1983. Leimallista Gullbergin kaudelle on ollut keskuspankkipolitiikan uudenaikaistuminen. Vanha korkojen ja rahan määrän säännöstely lopetettiin, pääomaliikkeet rajojen yli vapautettiin. Keskuspankki ajoi vakaan ja vahvan markan politiikkaa koko 80-luvun viime syksyn devalvaation saakka. Linja henkilöityi nimenomaan pääjohtajaan. Ilmoitin jo aikaisin viime syksynä, joskus syys-lokakuussa, presidentille, että haluaisin erota, jos tulee devalvaatio. Ja joka tapauksessa viimeistään tänä vuonna minulla ei suinkaan ole koko aikana ollut henkilökohtaista tarvetta pysyä tässä niin sanotussa vallan kahvasta. Pitää siitä kiinni väkisin. Vaikka pääjohtajan ero viime vaiheessa johtui nimenomaan hakauksesta pääministerin kanssa, keskuspankin toimintaa on vaikeassa taloudellisessa tilanteessa arvosteltu muutenkin. On katsottu, että pankki liberalisoi rahamarkkinat liian nopeasti ja piti markan yliarvostettuna. Gullbergin seuraaja on vielä arvausten varassa. Vahvimpina niminä pidetään Sirkka Hämäläistä, Esko Ollilaa ja Seppo Lindblomia. No niin, tässä on sitten näkyvillä Rolf Gullbergin uraa. Ehkä otetaan ensin kiinni siitä, että minkälaiseen Suomen Pankin johtokuntaan hän tuli. Katsoin tuota historian kirjaa, niin pääjohtaja oli Mauno Koivisto, johtokunnan varapuheenjohtaja oli Aare Simonen, ja siinä oli Päiviö Hetemäki, virka vapaana oli Ahti Karjalainen, Pentti Uusivirta tuli Jaakko Lassilan tilalle ja Rolf Gullberg Heikki Valmanteen tilalle. Juha Tarkka, miltä näyttää tuo joukkue, johon Rolf Gullberg liittyi? No kyllähän nämä kaikki henkilöt
paitsi talouspolitiikassa, niin Suomen politiikassa muutenkin oli todellisia raskaan sarjan henkilöitä ja monet hyvin vahvoja persoonallisuuksia. Koivisto tunnetaan, mutta Arne Simonen myöskin ja Pentti Uusivirta ja näin, että kyllähän tuli melkoiseen joukkueeseen. Heikki Valvanen, hänen edeltäjänsä, hän oli ollut ammattiekonomistina pankin johtokunnassa. Siellä hän oli toisaalta poliittista luottamusta nauttivia henkilöitä, toisaalta sitten sellaisia, joilla oli enemmän teknokraatin roolia. Kulmeri korvasi sitten Heikki Valvanteen tällaisessa teknokraatin roolissa. Katso tuota CV:tä, Ruf Kulmerin ura aikaisemmin, ja hän on olisi Fiskarsin mainospäällikkö, siellä meni Suomen Yhdyspankkiin ja sieltä sitten tullut näihin julkisiin tehtäviin. Mikä tarinan juoni on? Miten Fiskarista mennään Syppiin ja sieltä tullaan Suomen Pankkiin? No, Rolf Kulberihän teki erittäin hienon lopputyön tuolla Åbo Akademiissa ja sen jälkeen hän nopeasti kuitenkin perhesyistä halusi, hänelle tarjottiin mahdollisuutta jatko-opintoihin, mutta hän halusi ruveta ansaitsemaan palkkaa ja meni Fiskarsiin ja joutui mainostehtäviin, mainospäälliköksi. Hän oli kielimiehiä. Ja sieltä kun hän sitten siirtyi Pohjoismaiden Yhdyspankkiin, niin hänet laitettiin tavallaan jatkumona tälle mainospäällikön tehtävälle niin päätoimittajaksi Yhdyspankin Unitas-lehteen, joka oli siihen aikaan Suomen talouspolitiikan ja talouspiirien johtava ammattilehti, ja Kulberi oli pitkään sen päätoimittajana, ja tavallaan tämä minun mielestäni liittyy nyt ihan siihen Fiskarsin mainospäällikkötehtävänsä, mutta samalla kun hän oli Unitasen päätoimittaja, hän oli myöskin Yhdyspankin taloudellisen sihteeristön päällikkö, joka teki hänestä sitten myöskin sitten käytännön ammattiekonomistin, josta hän ponnisti sitten sinne valtiovarainministeriöön, kun siellä tuli sijaisuus vapaaksi. Kim Lindström, joka oli hänen alaisensa Sypissä, niin hän sanoi Kulberista näin, että Kulberi oli lahjoimattoman oikeudenmukainen, antoi erimaista opastusta, mutta oli valmis antamaan alaisilleen runsaasti vapautta tunnetusta pikkutarkkuudesta huolimatta. Mitä tämä pikkutarkkuus oli? Näkyykö se Suomen Pankissa vielä, kun Rolf tuli sinne? Joni, sinä olit täällä eri tasoilla hänen alaisensa. Kyllä se näkyy monella tapaa. Yksi oli, mikä hän oli perinnyt noista Unitaksen vuosilta, oli se, että hän kävi kaikki tekstit tarkkaan läpi. Että kun tehtiin vuosikertomustekstejä, niin joku ne kirjoitti, sitten se meni koko sen pitkän päällikön riviin läpi, jotka kirjoitti ne uusiksi. Sitten se meni kielitarkastajalle ja sitten se meni Kulberille, joka kävi sen lopullisen version läpi ja se tuli punaisena yleensä takaisin. Sitten se muodostettiin sen perusteella, mutta tästä pikkutarkkuudesta tulee yksi toinenkin asia mieleen. Mä muistan esimerkiksi, kun täällä oli Pohjoismaiden keskuspankkien kokous, niin hän tietenkin paneutuu siihen, mitä sieltä tehdään, mitä siellä syödään, mitä siellä ylipäätänsä tehdään, mutta hän kyllä halusi myöskin varmistaa, että onko meillä todella sateenvarjot joka paikassa, jos kävisi huonosti, onko meillä kaikki pikkuasiat kunnossa, joita ei olisi tullut kyllä meillä ekonomisteille ikinä mieleenkään. Kyllä nykyisin tämä keskuspankin viestintä on kyllä aika tarkkaa puuhaa. Voin sanoa, kun me kerran kuudessa viikossa istutaan EKP-neuvostossa, siellä jokainen sana on puolikasen käydään läpi, että ehkä se kuitenkin keskuspankille on ominaista. Tuli vaan mieleen, kun Rolf Kulberi sitten poistui joukostamme, niin tilaisuudessa, jossa presidentti Mauno Koivisto lausui muistosanat. Hän palasi tähän pikkutarkkuuteen, kertoi, että siitä oli suurta apua, kun Rolf Kulberi korjasi minun ruotsinkieliset tekstini, mutta minulla oli tottumista siihen, kun alkoi korjata myös minun suomenkielisiä tekstejä. Otetaanpa yksi toinen video tähän nyt väliin. Tässä on semmoinen, josta Rolf myös muistetaan. Joo, tämä on semmoinen video, hänet oli juuri nimitetty Suomen Pankin johtokuntaan, joka tapahtui siis vuonna 1974. Ja vuonna 1975 Suomi joutui maksutasekriisiin ja kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n maksutaseohjelmaan. Suomi on siis ollut IMF:n
holhouksessa, ja niiltä maksutasekriisin vuosilta on tämä varhainen televisiohaastattelu, jossa Rolf Kullberg haluaa, jos se nyt aivan kieltää, niin ainakin suhtautuu negatiivisesti joulumyyntiin ja joululahjoihin. Om man tänker på julkommersen helt allmänt så kan man säga det att det ju alltid behövs konsumtion och efterfrågan för att överhuvudtaget kunna skapa produktion och sysselsättning. På det här sättet spelar julkommersen en viss roll som en del av det hela. Men framförallt i dagens svåra ekonomiska situation så stannar nog åtminstone min positiva bedömning av julkommersen i stort sett vid det här. Och de negativa följderna, vilka är de? Om vi tänker rent privatekonomiskt på det hela och först tänker på vad det betyder för handeln, så måste det ju skapa rätt stora problem att plötsligt under en del av året försäljningen åker upp i skyarna, blir betydligt större än den under de andra månaderna av året. Det här betyder att kapacitet, sånt som personal, lager och så vidare, ska anpassas efter julruschen. Och för den enskilda konsumenten igen så innebär juluppköpen, som vi vet ofta, att man helt enkelt köper sig fördärvad och försvagar och försvårar och försämrar sin egen privata ekonomi. Och rent nationalekonomiskt sett. Så, och utgående från dagens läge, så är det definitivt inte konsumtionen som ska gynnas, utan nu gäller det att spara och att försöka knappa in på alla håll. Och i det fallet är det en direkt välkommen företeelse enligt min nationalekonomiska syn på det hela, om också julkommersen nu blir lite mindre. Vi måste få inflationen dämpad och vi måste få vår betalningsbalans sanerad. Och i det fallet måste vi tyvärr också tänka på att julkommersen är av ondo och att det är en hel del import bland annat som förekommer där och som är med och bidrar till de här betalningsbalansproblemen. Viesti oli siinä. Siinä oli siis Sipilälle vähän apua. Nythän on niin, että Rolf Kullberg usein siterasi sitä vanhaa kaskua, jonka mukaan keskuspankin pääjohtajan tehtävänä on viedä boolimalja pois juuri kun bileet on parhaimmillaan. Ja tästä huomaa, että hän koko uransa, jo sieltä 70-luvulta alkaen, niin kuin ajatteli asiaa tältä kannalta. Joo, niin sä olit pitkään siis Rolf Kullbergin alainen, mutta miten tutustuit hänen ensimmäistä kertaa? Olin valmistumaisillani keväällä 71 Helsingin yliopistolta, ja mä huomasin, että valtiovarainministeriön kansantalousosastolla oli paikka haettavana, ja jätin toivonrikkaani hakemukseni sisään, ja meni pari viikkoa, niin tuli kohtelias kirje, jossa luki kiitos kiinnostuksesta. Voimme kohteliaimmin ilmoittaa, että Risto Ranki on valittu tähän paikkaan. Mä olin siinä vaiheessa vähän pettynyt aika laillakin. Allekirjoittaja oli siis? Allekirjoittaja oli VS-ylijohtaja Rolf Kullberg. Se oli mun ensimmäinen kohtaaminen hänen kanssaan. Ja olin siinä vaiheessa aika pettynyt, mutta sitten myöhemmin ikuisesti kiitollinen siitä. Hän tämmöisen päätöksen oli tehnyt. Saanko tähän väliin laittaa, että Rolf Kullberg tosiaankin oli 1,5 vuotta valtiovarainministeriön kansantalousosaston ylijohtajana, ja siinä aikana hän palveli 4 eri hallitusta. Ja tältä ajalta varmaan juontaa hänen sellainen tietty epäilyksensä siihen suuntaan, että voidaanko niin kuin politiikassa saavuttaa pitkäjänteisyyttä, kun 70-luvun puolivälissä Suomen politiikka oli niin kovin repaleista. Hänhän oli VT:nä siinä tehtävässä. Kyllä hän oli Erik Törnqvistin siellä. Ja hänen jälkeensä tuli Timo Relander siihen, joka oli Kullbergin ollessa täällä ylijohtaja, niin Timo Relander oli apulaisosastopäällikkönä siellä kansantalousosastolla. Jos puhutaan nyt Rolf Kullbergista henkilönä, palataan tuohon pääjohtajan niin asiapuolen erikseen, niin minkälainen kuva sulla on hänestä niin henkilönä ja esimiehenä, kun hän toimitti hänen alaisena? Kaksijakoinen kuva sillä lailla, että
henkilönä hän oli erinomaisen miellyttävä, ystävällinen. Itse asiassa kaikki puhui Rolfista, että kun aikaisemmin oli ollut hirveän iso kuilu osastojen ja johtokunnan välillä, niin hän oli kyllä se, joka sen kuilun aika lailla sulki. Ja itse asiassa, kun mä olin tavannut hänet kirjeitse ensimmäisen kerran, niin fyysisesti mä taisin tavata Suomen Pankin ekonomisti juhlissa, koska hän oli semmoinen johtokunnan jäsen ja myöhemmin pääjohtaja, joka niihinkin osallistui. Ja sitten pääjohtajana niin hän alkoi järjestää johtokunnan puitteissa erilaisia keskusteluja, seminaareja. Ja kun esimerkiksi näitä historiankirjoja käydään läpi, niin siellä käytiin kyllä hyvin paljon sellaisia keskusteluja, joista ei varmaan ole mitään merkintöjä, koska ne käytiin nimenomaan sen takia, että voitaisiin vapaasti puhua. Ja mun mielestäni tämä oli monessa suhteessa erinomainen tapa kehittää tätä kulttuuria. Ja ehkä se heijastaa sitä, mitä toi Lindström sanoo, että hän oli pikkutarkka, mutta hän kuitenkin antoi vapauksia. Mutta kun mä sanoin, että hän oli kaksijakoinen, niin se, mikä oli myöskin merkille pantava, oli se, että hän otti itse hyvin harvoin kantaa niihin kysymyksiin, joista sitten keskusteltiin. Ja myöskin mun täytyy sanoa, että mä monta kertaa keskustelin hänen kanssaan, ja sitten kun mä menin ulos, niin mä en tiennyt yhtään, mitä hän ajatteli siitä, mitä mä olin esittänyt. Oli kai samaa mieltä, oliko hän eri mieltä. Muillakin pääjohtajilla ollut samaa taivomusta. En tarvita itseäni tässä. Mites Juha, milloin sä tapasit ensimmäistä kertaa? Siis minä tietysti nuorena ekonomistina niin näin häntä kyllä, mutta varsinaisesti jouduin ensimmäistä kertaa tekemään hänen kanssaan yhteistyötä Suomen Pankin 175-vuotisjuhlien merkeissä, jolloin hän kiersi puhumassa kaikissa, silloin Suomen Pankilla 12 sivukonttoria, hän kiersi puhumassa niissä kaikissa ja minä kirjoitin hänelle puheen, joka oli erilainen, joka konttori, ja piti vähän katsoa sen kunkin konttorin. Siinä oli aika iso homma, kun tehtiin ne 12 esitelmää, ja silloin hänen kanssaan sitten tulin tutuksi noin sillä tavalla, että luontevasti keskusteltiin, ja tulin tutustumaan myöskin hänen tähän pikkutarkkuuteensa, että hän tosiaankin, hänellä oli suomen kielen kielioppi paremmin hallussa kuin melkein kellään äidinkielenään suomea puhuvalla. Mehän tutustui hänen, silloin kun hän oli pankin johtokunnan jäsen, niin että oli ensin talousvaliokunnassa, pankkivaliokunnassa, sitten tilintarkastajassa, sitten pankkivaltuustossa. Ja hänellä oli kyllä niin kuin poliittisen päätöksentekijän ajoittain suhtautumisvaikeuksia. Hän oli vaikea niin kuin asettaa heidän asemaansa. Myönnän, että mä sain vähän erityiskohtelun, kun mä olin opiskellut kansantaloustietettä, mutta että jotenkin aisti, että siinä oli vaikea löytää semmoista yhteistä kieltä. Ja kyllä siitä, jos varsinkin joku julkisesti jotain arvosteli, niin Rolf ei helposti unohtanut sitä, niin ne eli kyllä pitkään. Tällä näköjään muitakin kansanedustajia ja Rolfin alaisia, jopa Kustaa Holko on kirjoittanut kirjankin tästä tarinasta. Tässä on paljon mielenkiintoista. Mutta tietysti suuri kysymys on se, että hänestä tuli sitten pääjohtaja. Hän tuli johtokunnan jäseneksi. Miten hän nousi sitten ykköseksi, jos Juha kertoo historiaa? No hän oli jo vuonna 79, kun Ahti Karjalaisesta, kun tuli Suomen Pankin pääjohtaja, niin Rolf Kullbergista tuli varapääjohtaja. Ja hän oli sitten käytännössä vastannut rahapolitiikasta yhdessä pitkälti Markku Puntilan kanssa jo pitkään, kun sitten vuoden 1982 syksyllä Suomi devalvoi ensin hiukan itse ja sitten reaktiona Ruotsin isompaan devalvaatioon niin toisen kerran. Ja tämä tapahtui tilanteessa, jossa Ahti Karjalainen ulkomailla. Ja Ahti Karjalaisen palattua Suomeen heräsi epäilyksiä hänen työkyvystään ja hänen alkoholiongelmastaan, joka päätyi sitten siihen, että seuraavana keväänä Ahti Karjalainen erotettiin. Ja Rolf Kullberg sitten suuremmitta keskusteluita johtuen siitä, että hän oli jo hoitanut käytännössä näitä pääjohtajan tehtäviä aika pitkään ja ollut varapuheenjohtajana johtokunnassa, niin
ilman varsinaisia vastaehdokkaita varmaankin. Luulen, että Erkki Liikanen tietää enemmän siitä itse nimityshetkestä, mutta ilmeisesti on niin, että hän oli ainoa henkilö, jota vakavasti harkittiin sitten pääjohtajaksi Ahti Karjalaisen jouduttua lähtemään. Joo, näin on. Pitää muistaa, että se oli aika dramaattinen tilanne, kun pääjohtaja erotetaan. Ei semmoista tilanteessa voi sanoa, että laitetaan tämä homma nyt kokonaan auki ja ruvetaan miettimään, mistä löytyisi kandidaattia. Me ajattelin, että täytyisi ratkaista tämä ripeästi. Ja kun Rolf Kullberg oli tässä niin kuin ollut vähän niin kuin päivystävä upseeri aikaisemmat kuukaudet, niin se oli helppo ratkaisu. Taisin olla minä, joka häntä ehdotin sitten pankkivaltuustossa, presidenttiä nimitti. Tämä liittyy sikäli mielenkiintoinen episodi. Oliko täällä ketään, kun puhuin Ahti Karjalaisesta muutama kuukausi sitten? Nostakaa kädet ylös. Siellähän Seppo Kääriäinen palasi tähän aikaan, koska minua kiinnosti kovasti, että mitä he puhuivat Ahti Karjalaisen kanssa silloin, kun hän ja Ahti Pekkala, Matti Ruokola menivät esittämään Ahti Karjalaisesta, että hänen pitäisi erota. Hän kertoi sen tapauksen läpi ja se oli hyvin jäätävä tunnelma, mutta sitten hän sanoi lopuksi, että kyllä me sitten kuitenkin herrasmiehiä oltiin lopussa, istuttiin kahvit pöytään, hän tarjosi kahvit, meidän lähtiessä sanoi vain yhden asian, älkää valitko Kullbergia minun seuraajaksi. Mutta tätä koskaan kyllä minulle kerrottiin. Mutta täällä on ristiriitainen asia ollenkaan, että kyllähän tuli sen takia, että hän oli ikään päivystänyt sen vuoden oikeastaan koko ajan. Mutta Jonni, sitten kun hän tuli pääjohtajaksi, niin Suomakin pääjohtajalla on ollut aina tämmöinen niin kansainvälinen profiili tai osallistuminen. Miten sä kuvaisit sitä hänen niin kansainvälistä puoltaan? No mä sanoisin, että hän kehitti kyllä hirveän läheiset suhteet muihin Pohjoismaihin ja ennen kaikkea Ruotsiin. Sitten hän kävi kyllä hyvin säännöllisesti myöskin BISin Baselin kokouksissa. Hän kävi näissä IMF:n, Maailmanpankin vuosikokouksissa. Hänellä oli kyllä myöskin aika paljon ilmeisesti SYPin ajoilta tämmöisiä pankkiyhteyksiä ulkomaille. Et mutta hän kehitti tätä kansainvälistä puolta, mutta ennen kaikkea kyllä muihin Pohjoismaihin. Ja mä luulen, että hänen mielessään nämä kesäiset Pohjoismaiden pääjohtajien kesätapaamiset olivat hyvin korkealla. Mä olin hänen kanssaan pari kertaa IMF:n kokouksessa ja yksi oli hyvin historiallinen sikäli, että siellä puhui Ronald Reagan. Nyt hän ei enää presidentti käyttämässä kokouksessa, mutta Reagan puhui ja me nähtiin ensimmäistä kertaa hänen kanssaan tämmöiset prompterit, jotka on tämmöiset niin lasitekstit, jossa Reagan puhui niin kuin se olisi jutustellut ulkomuistista 2000 ihmiselle. Pää tosi liikkui näin ja me ihmeteltiin, mikä tämä laite tässä on. Teki suuren vaikutuksen. Sitten tuli Cam de Sue, joka puhui samoilla laitteilla. Ja hetken luultiin, että pitää ottaa tulkit kuulemat korvaan, mutta sitten selvitiin, että hän puhukin englantia. Hän oli tähän mitä loistavaa ranskalainen pääjohtaja, mutta vei aikansa ennen kuin tottui sitä aksenttia kuuntelemaan. Mulla jäi vaan mieleen se, että Rolf sitten aina sanoi, että pöyliä pitää kuunnella. Carlo de Pöyl oli silloin Bundesbankin pääjohtaja, oli tietysti hieno kommunikoija ja tunnettu nimi, mutta kyllä hän niin kuin seurasi paljon, mutta ehkä ei ollut ihan niin aktiivinen kuin myöhemmin esimerkiksi oli Matti Vanhala, joka oli IMF:ssä palveluvuosikausia. Tuosta Cam de Suesta tuli mieleen, että muistan ikuisesti, kun hän nauroi siitä, että kun meillä oli kriisi, niin oli IMF:stä soitettu tänne viikonvaihteen aikana ja sitten vahtimestari soitti Rolfille kotiin ja sanoi, joku Cam de Sues haluaa puhua sun kanssa. Ja De La Roussière oli hänen edeltäjänsä ja sitten Cam de Sue seuraaja, Ranskan pankin pääjohtaja, hyvin vaikuttavia henkilöitä molemmat. Mennäänpä nyt sitten tähän niin kuin substanssin puoleen, on nämä muodot käyty läpi. Ja tietysti Rolf Kullbergin pääjohtajakauden alkupuoli oli rahoitusmarkkinoiden vapauttamisen aika, ei ihan ensimmäiset vuodet, mutta aika pian sen jälkeen. Ja hän sanoi muistelmissaan, Ila Nevalainen ei ole kai täällä paikalla, hän on toimittanut. Ai hän on, Eila on täällä jo toimittanut muistelmansa. Siellä on aika tarkka lainaus, jossa Rolf sanoo näin. Suomen Pankki saattoi verraten itsenäisesti päättää, milloin valuuttamarkkinoiden säännöstely alettiin purkaa. Lainaus päättyi. Kysyn sekä Jonilta että Juhalta, että
ajoiko hän liberalisaatiota vai sopeutuiko hän siihen vai vastustiko hän sitä? Haras vastaan. Ei, se oli ihan selvää, että kun Suomen Pankki oli silloin vuonna 1980 avannut valuuttojen termiinimarkkinat, niin ei välttämättä ymmärretty, kuinka iso aukko lyötiin pääomaliikkeisiin. Ja sen jälkeen, kun myöskin tuli rahaa idänkaupan kautta, niin Suomeenkin alkoi muodostua erilaisia markkinoita, rahoitusmarkkinoita, jotka reagoi korkoihin, ja tämän kanssa sitten tapeltiin. Ja me virkamiehet esittimme, että näitä vastaan pitäisi yrittää rakentaa markkinamekanismeja, ja käytiin vuosikaudet keskusteluja johtokunnan kanssa, ja kyllä kai voit rehellisesti sanoa, että ei Rolf halunnut sitä edistää, että kyllä hän halusi enemmänkin liikkua hitaasti, ja tunti suurta epävarmuutta sen suhteen, että miten näitä markkinoita ylipäätänsä voisi kehittää. Täytyy myöskin muistaa, että kaksi asiaa, että toinen oli se, että rahoitusmarkkinoiden liberalisoinnista ei voitu Suomessa keskustella. Ei me käyty mitään julkista keskustelua siitä, että onko tämä hyvä asia, onko tämä huono asia, voisiko sitä kehittää. Monta kertaa tullut mieleen, että se on vähän samanlaista kuin meidän työmarkkinakeskustelu tällä hetkellä. Ei niistäkään voida käydä Suomessa analyyttistä keskustelua. Ja sitten toinen asia oli se, että Suomen Pankkihan ohjasi hyvinkin voimakkaasti sekä pääomaliikkeiden että pankkien kautta pääomien suuntautumista. Ja mulle syntyi välillä semmoinen kuva, että Suomen Pankin johtokunta halusi pitää sitä kiinni. Siellä Juha Tarkan kirjoittamassa osuudessa Suomen Pankin historiaa löytyy tämmöinen lainaus. Tämä on kesäkuun 16. päivä 1986. Veikko Vennamo kysyi pääomamarkkinoiden vapauttamisesta viitaten Australian kokemukseen ja arveli, Suomen Pankinkin on pakko mennä, lienee pakko mennä tähän kehitykseen mukaan. Lainaus päättyy. Culver vastaa, meidän ei pidä mennä kovin pitkälle tässä liberalisoinnissa ennen kuin tilanne on hallinnassa täällä kotimaassa. Hyvä Tarkka, mitä Culveri tällä tarkoitti? No silloin keväällä 1986 Suomessa, Suomen Pankissa oli kirjoitettu erilaisia strategiapapereita siitä, että miten tämä rahoitusmarkkinoiden ja pääomaliikkeiden säännöstelyn purkaminen voisi tapahtua. Ja niissä papereissa, jotka sitten siinä virallisessa prosessissa tai valmistelussa oli laadittu, niin oli semmoinen asteittainen, gradualistinen lähestymistapa ja sillä tavalla vielä, että ensin pitäisi kehittää kotimaisia rahoitusmarkkinoita ennen kuin ne avataan ulkomaisille sijoittajille. Ja mutta tässä sitten kävi sillä tavalla, että toukokuussa Norjassa vaihtui hallitus, joka ensi töikseen devalvoi. Ja Suomessa oli silloin jo jonkin sortin talouskriisi menossa sen takia, että öljyhinta oli puolittunut sen vuoden alussa ja idänkauppa sen takia tökki pahasti siinä tilanteessa Norjan devalvaatio, jonka Brundtlandin hallitus silloin ensi töikseen teki, niin herätti devalvaatiospekulaatiota Suomessa ja pääomapakoa. Ja nyt tuli sitten esiin kysymys, että mitä tehdään. Ja lopputulokseksi tuli sitten niin, että kun tämä kriisi sitten pientä aaltoilua siinä oli, niin kesän aikana kärjistyi niin, että päiväluottokorko, joka oli silloin Suomen Pankin ohjauskorko, niin jouduttiin nostaa 40%. Siinä tilanteessa, jossa kaikki pääoman tuonti ulkomailta Suomeen nähtiin hyvin tärkeänä, että tämä spekulaatio saataisiin talttumaan, niin tämä pääomaliikkeiden vapauttaminen tehtiin nopeutetussa järjestyksessä. Samana päivänä silloin heinäkuun lopussa 1986 vapautettiin myöskin pankkien keskikorkosäännöstely, että antolainauskorkot vapautettiin ja pitkäaikaisen pääomasäännöstely purettiin. Tähän liittyen, niin siinä oli käyty monta vuotta semmoista viivästystaistelua, että kun markkinat lähti kehittymään sekä siitä, että oli enemmän rahaa, mutta myöskin siitä, että teknologia kehittyy, niin Suomen Pankki harrasi aika pitkään vastaan, ja mä muistan, että aika monta perjantaita annettiin uusia ohjeita siitä, mitä pankit ei saisi tehdä.
Ja aika usein soitti J. Riikonen Skopista maanantaina ja kertoi, että mitä hän oli keksinyt, että miten sen voi kiertää. Et se oli niinku tavallaan semmoista viivästystaistelu. Toinen oli se myöskin, mä muistan kerran, soitettiin Sypistä ja sanoi, että te olette nyt antaneet tämmöisiä ja tämmöisiä ohjeita. Mitä tapahtuu, ellei me niitä noudata? Ja se oli myös hyvä kysymys, koska yleensä ei ollut semmoista rangaistusasteikkoa, että olisi voinut sanoa. Mä vaan sanoin, että joudutte Uusivirran kanssa saunaan. Mutta. Ja vielä, kun kysymys oli, että mihin Kulberi viittasi tässä, niin hän viittasi silloin kesäkuun puolivälissä tosiaan tähän siihen asti tapahtuneeseen valmisteluprosessiin, mutta tosiaan 6 viikkoa sen jälkeen johtokunta oli kypsynyt siihen, että säännöstely, pitkän aikaisin pääomallisliikkeen säännöstely puretaan siinä valuuttapaon paineessa. Tuli mieleen näistä Skopin tapahtumista, että oli silloin valtiovarainministeri ja Skopin johto tuli tapaamaan mua. Toinen valtiovarainministeri ja he sanoi, että ministeri pitäisi tehdä jotain, ettei tuo rahoitustarkastusvirasto ahdisteli siitä niin kovasti. Kun se ei kuulu minulle ja sitä paitsi, että tämä virasto on itsenäinen. Eikö sen verran voi sanoa, että vähän sitä levyä käännettäisiin vähemmän kuumalle kuitenkin. Tämä oli se sana, että ei sekään kuulunut meidän tehtäviin. No sitten liberalisointi ja seurasi ylikuumeneminen. Käännätkö sen kalvon, kun tässä on tämä meidän luottokasvukäyrä. Tässä näkyy nämä luot 80. Tässä on tuota Kulberin pääjohtajakauden aikana yksityisen sektorin saamien lainojen prosenttikasvut. Joo, nämä siis edelleenkin nämä luvut pyörii IMF:n vuosittain tai ajoittaisissa raporteissa, kun puhutaan ylikuumenevasta taloudesta. Kun ensin sitten kävi, niin mikä tässä meni pieleen? Ainahan niin kuin 4 selitystä ainakin on kerrottu, että jos finanssipolitiikka olisi kiristetty, se olisi voitu välttää. Toinen on se, että jos lainankorkojen vähennyskohtelu olisi poistettu, niin sekin olisi ratkaissut. Ehkä tämä auttanut tässä. Kolmas oli se, että jos pankilta olisi vaatittu enemmän omia pääomia, se olisi ollut yksi keino. 4, joka oli esille, että Suomen Pankin historiassa tuli vähän esille, että jos pankilla olisi pitänyt antaa vakuudet, kun ne lainasivat rahaa Suomen Pankista tai keskinäisistä markkinoilta, niin se olisi auttanut. Olisiko näistä joku auttanut tähän ratkaisuun vai onko kaikki yhdessä vai jotain ihan muuta? Miten se Jonni? No kyllä ne kaikki olisi vaikuttanut samansuuntaisesti, mutta ja mä voin sanoa, että jo ennen kuin saavutettiin tuo huippu luottoekspansiosta, niin käytiin pitkään keskustelua siitä, että miten tätä ekspansiota voidaan hillitä, koska siinä syntyy semmoinen tilanne, että kun Suomen Pankin ainoa käytettävissä oleva keino oli päiväkoron korottaminen, ja kun markkinoilla koettiin, että valuuttakurssi on vakaa tai vahva, eikä nähty valuuttakurssiriskejä, niin mitä enemmän Suomen Pankki korotti korkoa, sitä enemmän tuli valuuttaa yli rajojen, ja sitä enemmän sitten tämä pyöri jatkoi pyörimistään. Ja siinä yritettiin sitten kaikenlaisia näistä kaikista asioista keskusteltiin. Se, mikä olisi ollut minun mielestäni näin jälkeenpäin katsottuna tärkeintä, josta myöskin keskusteltiin hyvin pienessä piirissä, oli se, että kun Suomen markkaan kohdistui niin kova kysyntä, niin sen olisi pitänyt antaa vaikuttaa sitten myöskin valuutan ulkoiseen arvoon. Elikkä jos meillä olisi ollut markkinat, niin siinä tilanteessa valuutakurssi olisi revalvoitunut. No se ei sopinut Suomen keskustelun siinä vaiheessa, ja se mistä myöskin käytiin keskustelua oli, että kasvatetaan valuuttakurssiriskejä sillä lailla, että valuuttaputken leveys kaksinkertaistetaan 6% 12%, ja vaikka sillä lailla, että devalvaatioriski myöhemmässä vaiheessa kasvaa suureksi. Mutta sekään ei koskaan edennyt. Sinä olit silloin valtiovarainministeri ja olisit ollut siinä päätöksentekijän roolissa, jos se olisi voitu tehdä. Ja mä luulen, että siinä oli 2 asiaa, mikä sen upotti. Toinen oli se, että oikeuskansleri katsoi, että se antaisi ehkä liikaa valtaa Suomen Pankille. Ja presidentti katsoi, että semmoista valtaa ei pidä antaa Suomen Pankille hänen omien kokemustensa perusteella, koska hän oli 80 pääministerinä ollessaan käynyt paljon keskustelua Suomen Pankin kanssa siitä, että silloisissa olosuhteissa olisi pitänyt antaa markan revalvoitua. Eli siitä ei tullut mitään. Sen toinen
ja silloin ei voitu kasvattaa valuuttakurssiriskejä, ja silloin pääomat tuli rajojen yli. Se, mikä mun mielestäni olisi tehonnut kotimaan puolella, on se, että olisimme asettaneet vakuusvaatimukset keskuspankkiluotoille. Semmoista ei ollut missään muualla Pohjoismaissa. Meillä ei ollut sitä. Ja kun mä kerran sen esitin, niin sanottiin, että jos pankit kaatuu meidän syliin, niin ne kaatuu siitä riippumatta, että onko vakuuksia vai ei. Meidän olisi tietenkin pitänyt ajatella sitä, että jos pankit olisivat joutuneet hankkimaan vakuuksia, niin olisi jäänyt paljon, materiaalia olisi jäänyt paljon vähemmän tilaa luottoekspansioon. Täytyy ihan niille, jotka ei ole keskuspankissa joka päivä, niin tämä vakuudet keskuspankkiluottoa vastaan on ihan keskeinen rahapolitiikan väline. Että tämän kriisin aikana EKP on säällisesti käsitellyt sitä, että mitä vakuuksia vaaditaan ennen kuin lainataan rahaa. Keskuspankki ei lainaa euroa ilman vakuuksia. En näin kertoa, miten tämä maailma on muuttunut. Mitä Juha? Niin, tässä mielestäni pari pohjoismaista vertailua ehkä on paikallaan. Ensinnäkin Tanska, jossa rahoitusmarkkinat liberalisoitti hiukan aikaisemmin kuin Suomessa, mutta siellä se johti vaihtoehto ongelmaan, niin kuin tämä Suomenkin vaihtoehto lähti sitten heikkenemään, mutta Tanskassa Poul Schlüterin hallitushan otti käyttöön niin sanotun perunakuurin, ja he asettivat tämmöiset erityisverot pankkien luotonannolle, jolla tämä siellä saatiin sitten hallintaan. Ja Suomessahan näihin poikkeustoimiin sitten turvauduttiin ja suurella tehokkuudella, niin kuin tästä luottoekspansion taittumisesta huomataan, mutta valitettavasti aivan liian myöhään. Toinen vertailukohta on sitten Ruotsi, joka tietysti ajautui aika lailla samanlaisiin ongelmiin kuin me, mutta vie vähäisemmin vaurioja, ja siihen iso syy oli siinä, että Ruotsissa pankkien vakavaraisuusvaatimukset oli noin kaksinkertaiset Suomeen verrattuna, jolloin niillä oli enemmän puskureita kestää luottotappioita, joita tämmöinen ryöpsähdys sitten toi tullessaan. Ja Suomen pankin historiahan kertoo sen, että pankit aika paljon sääteli itse sen, kuinka paljon pääomanilta vaadettiin. Että pankkien vaikutusvalta oli valtava Suomen pankkilainsäädäntö. Meillä oli koko 80-luvun ajan komiteoita ja työryhmiä miettimässä pankkien vakavaraisuusvaatimusten kiristämistä, mutta aika paljon pankkien lobbauksen tuloksena niin tämä asia ei edennyt ennen kuin sitten sillä tavalla, että pankkien vakavaraisuusvaatimuksia kiristettiin sitten vuonna 1992, kun kriisi oli jo päällä ja jolloin niillä oli pulaa omista pääomistaan. Eli tämä pankkien pääomavaatimusten kiristäminen eurooppalaisen tasolle niin viivästyi meillä 10 vuodella. Täytyy myöskin muistaa, että paikallispankkipuolueilla oli suuri enemmistö eduskunnassa. Ehkä tuosta taitekohdasta ihan kaksi pientä muistikuvaa. Yksi olisi se, että Suomen valtiovarainministeriölle tehtiin ehdotus epävirallisesti Suomen Pankille, että jos mitään ei tapahdu, pankkien luotonnon kasvu pannaan verolle. Se olisi ollut tanskalainen ratkaisu. Tanskalainen ratkaisu, se oli itse asiassa pankissa. Se oli virkamiehenä, ministeriössä virkamiehenä Juha Jukka Tammi, Sixten Korkman, mä olin ministerinä. Ja mä tulin sitten tämmöisen paperin kanssa Suomen Pankkiin, tavasin Rolf Kulberia ja Markku Puntilaa. Rolf Kulberi ei oikein tykännyt siitä alkuun. Markku Oivalsi, tämä voi olla aika hyvä juttu sikäli, että kun ne näyttää tämän pankeille, ne suostuu vapaaehtoiseen sopimukseen. Ja näin tapahtui. Se oli oikea toimi, mutta se oli vaan liian myöhään. Jos tässä olisi toinen käyrä perässä, jos asuntojen hintojen nousu ja lasku, niin se olisi melkein sama käyrä. Kyllä. Mun täytyy sanoa, että ehkä mun tunnetuin poliittinen lausuma on ollut, talouspoliittinen lausuma oli tuossa huippuhetkessä, koska Antoon Ilta-Sanomien haastattelu oli sanonut, että älä osta asuntoa nyt, ellet ole myynyt entistä. Ja se oli kyllä hyvä siitä, lähtien hinnat laski 5 vuotta, mutta se ei todellakaan tarkoittanut, että mä olisin ennustanut, vaan kaikki näki, että se tilanne menee käsissä. Varsinaisestihan tämä taittui tosiaan, niin kuin pääjohtaja tässä totesi, niin siihen semmoisen ylimääräisen kassavarantosopimukseen, joka pankin kanssa tehtiin, jonka perusteella pankilta otettiin semmoisia niille hyvin kalliita korottomia talletuksia luottokasvun mukaan porrastettuna niin, että se luotonannon kasvattaminen tuli pankille hyvin kalliiksi. Ja se pysäytti välittömästi kokonaistaloudellisella tasolla tämän luotonannon kasvun, mutta säästöpankkiryhmähän sitten teki semmoisen strategisen päätöksen, että ne käyttää tätä tilaisuutta hyväksi ja markkinaosuuden kasvattamiseen, eikä lähteneet tähän mukaan sillä seurauksella, että ne joutuivat sitten parissa vuodessa ylipääsemättömiin vaikeuksiin. Joka on se sama Riikonen, joka tämän kehitti, jos te kyllä, kyllä, jo aikaisemmin. Kyllä, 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 kyllä. Nyt otetaanko seuraava, mennään tuohon 90-luvun puolelle ja meidän viimeinen video.
Joo, tämä video tuota kertoo nyt sitten siitä, kun tuota tämä niin sanottu vakaan markan politiikka niin ajoi karille valuuttaspekulaation uhria. Siinähän oli yritetty pelastaa tätä kiinteätä valuuttakurssia Sorsan sopimuksella, joka oli keskusjärjestötasolla hyväksytty, mutta sitten sen hyväksyminen vientiammattiliittojen taholla viivästyi, kunnes sitten valuuttaspekulaation tyhjensi Suomen Pankin valuuttavarannon ja jouduttiin pakkodevalvaatioon. Markka ensin kellutettiin, päästettiin kellumaan, mutta hallitus edellytti, että seuraavana päivänä pääministeri Ahon oli tarkoitus antaa tiedonanto tuolla eduskunnassa talouspoliittisesta tilanteesta, ja hallitus edellytti, että markalle määrätään uusi arvo. Ja tämä uutislähetys kertoo tästä 80-luvun vakaan markan politiikan haaksirikkoutumisesta näin. Oho. Hyvää iltaa jälleen uutistoimituksesta. Suomen markan arvo saa vaihdella edelleen vapaasti, eli markan devalvaatioprosenttia ei ole päätetty. Markan uusi arvo pyritään kuitenkin määrittelemään mahdollisimman pian. Maan hallitus ja Suomen Pankin johto kertoivat asiasta hetki sitten tiedotustilaisuudessa valtioneuvoston juhlahuoneistossa. Tämä siis tarkoittaa sitä, että tällä päätöksellä Suomen markka on jäänyt kellumaan. Tässä yhteydessä on käyty keskustelua, jossa keskustelussa on tullut esille se, että niin pian kuin mahdollista tulisi jälleen määrätä markalle vakaa arvo. Tässä tuon äskeisen valtioneuvoston päätöksen sisältö. Ehkä pääjohtaja Kulberi haluaa tässä yhteydessä kertoa sitten myös Suomen Pankin johtokunnan ja pankkivaltuusmiesten näkemyksestä. Niin, herra pääministeri, tämä päätös, minkä valtioneuvosto on tehnyt, se vastaa sitä esitystä, jonka Suomen Pankin johtokunta pankkivaltuusmiesten kautta antoi valtioneuvostolle. Tänään iltapäivällä syntyi markkinoille niin suuria paineita, että johtokunta yksimielisesti katsoi viisaaksi poiketa tästä näistä vaihtelualueen rajoista ja päästää markka väliaikaisesti kellumaan. Katsoimme, että tämä kelluminen on tässä tilanteessa alkuvaiheessa parempi kuin että välittömästi olisi päätetty määrätystä prosentista, millä valuuttakursseja olisi muutettu. Pääministeri Aho, saanko kysyä vielä, onko teidän mielestänne keskuspankin muutaman vuoden ajan ja varsinkin viime viikkoina ajaman vakaan markan politiikka säilyttänyt uskottavuutensa vai onko se romahtanut? Niin kai voi sanoa, että vakaan markan uskottavuus on tämän tilanteen seurauksena mennyt. Sitä on turha kiistää. Tältä kannalta markan päästäminen kellumaan on takaisku. Takaisku myös sille politiikalle, jota hallitus on ajanut, jolla on pyritty ratkaisemaan meidän taloutemme ongelmia kustannustasoa alentamalla. Tässä mielessä pidän tätä takaiskuna ja ehkä sitä voi sanoa, että pidän sitä myös suoraan sanoen epäonnistumisenakin. Ratkaisemaan meidän taloutemme ongelmia kustannustasoa alentamalla. Tässä mielessä pidän tätä takaiskuna ja ehkä sitä voi sanoa, että pidän sitä myös suoraan sanoen epäonnistumisenakin. No niin, tässä on paljon tulee muistikuvia tässä mieleen. Katson, täällä on monia kasvoja, jotka muistaa. Kari Puumanen on täällä ja Jussi Rante, joka oli pankkivaltuutettu ja monia muita mukana. Mutta mitä Jonni, mitä nämä vaihe tuo mieleen? Mulla tuli mieleen, että mä joudun tapaamaan seuraavana aamuna 150 sijoittajaa Lontoossa, jotka olivat sijoittaneet markkaan ja olivat vähemmän iloisia siitä, mitä oli edellisenä päivänä tapahtunut, koska olivat menettäneet rahaa. Mutta analyyttisesti niin se kelluttaminen johtui siitä, että oli hirveän vaikea tietää, että mikä on semmoinen kurssiliike, joka saisi nämä spekulaatiot loppumaan, että mitä nyt pitäisi tehdä.
kuinka paljon pitäisi markan arvoa muuttaa niin, ettei tuota, tämä toistuisi, koska pelko oli se, että kun tämä vakaa markan politiikka on mennyt, niin ei mene aikaakaan, niin meillä on uusi spekulaatioaalto. Mutta siitä oikeuskanslerin päätöksestä johtuen jouduttiin lyömään se kiinni, ja niin hän kävi sitten, että muutaman kuukauden päästä meillä oli seuraava epävakaus rahoitusmarkkinoilla, koska eihän se tilanne, taloudellinen tilanne lähtenyt tietenkään siltä käsittelystä kohenemaan, vaan päinvastoin kävi niin, että hyvin moni kotimaan markkinoilla toimiva yritys, joka oli turvautunut valuuttaluottoihin, joutui vaikeuksiin, ja ensimmäinen reaktio oli se, että kotimainen kysyntä meni alas ja konkurssit nousi ja työttömyys lähti kohenemaan. Ja sen takia meillä oli seuraava iso kriisi sitten seuraavana keväänä. Juha Tarkka, mitä sinä kommentoisit tähän dokumenttien valossa? Ensinnäkin tästä ihan tilanteesta, johon tämä uutispätkä liittyy, niin siinähän todellakin kävi sillä tavalla, että sitten seuraavana päivänä se devalvaatioprosentti määrättiin, valuuttakurssia nostettiin 14%, joka merkitsi markan arvon alentamista 12,3% suhteessa ulkomaanvaluuttoihin. Ja Suomen Pankin johtokuntahan olisi jo silloin mielellään jättänyt sen valuuttakurssin kokonaan kiinnittämättä ja antanut markan kellua, jolloin se olisi ehkä antanut mahdollisuuden korkojen nopeampaan alenemiseen. No, se ei poliittisista syistä ollut mahdollista, koska hallitus halusi lyödä tämän uuden valuuttakurssin kiinni. Ja seuraavana keväänä hän sitten Rolf Kullberg joutui eroamaan, mutta sitten 92 vuoden syyskuussa, kun tuli uusi spekulaation aalto, johon Jonni Åkerholm tässä viittasi, niin silloinhan sitten ratkaisu oli se, että markka silloin kellutettiin, joka noin puolen vuoden kuluttua siitä sitten mahdollisti, siitä kellutuspäätöksestä, niin mahdollisti sitten rahamarkkinoiden voimakkaan keventämisen, joka alkoi keväällä 1993. Katsotaan hallituksen välejä. Hallituksen ja Suomen Pankin välejä tuossa vaiheessa. Sitä kun lukee, siinä on kirjoittanut Iiro Viinanen, antanut yhden kuvan, tässä on kertonut Esko Aho. Te olette nähneet, miten tämä Suomen Pankin taholta asia meni. Miten kuvaisitte 1991-1992 hallituksen Suomen Pankin suhteita? Oli hyvin paljon keskusteluja, epävirallisia keskusteluja oli sekä pääministerin että valtiovarainministerin kanssa. Ja välillä oli aamukahvit. Parikin kolme kertaa viikossa Suomen Pankissa, missä käytiin tilanne läpi, koska se oli hyvin kriittinen. Ja tämä on myöskin hyvä pitää mielessä, kun ajatellaan, että minkä takia ne henkilövälit meni niin kireiksi. Että se tilanne, että jos nyt BKT on pudonnut paljon enemmän kuin silloin, mutta se tilanne oli hyvin kriittinen ja kaikkien hermot oli hyvin pinnalla, koska silloin kun aamulla tuli töihin, ei voinut tietää, että mitä sen päivän aikana tapahtuu, riittääkö todella rahat iltapäivään saakka. Ja sen takia käytiin hyvin, hyvin paljon tämmöisiä keskusteluja, virkamiesten kesken käytiin. Rolf ei osallistunut näihin keskusteluihin oikeastaan koskaan. Ja se oli hänen tietoinen valintansa, koska mä luulen, että hän halusi niin kuin tavallaan säilyttää päätöksentekijänä etäisyyttä. Että hän koki, että jos hän osallistuu tämmöisiin fundeerauksiin, niin ne sitoo hänen päätöksentekokykynsä sitten myöhemmässä vaiheessa. Oliko se viisasta vai ei, sitä en osaa sanoa. Mä luulen, että hän tunsi sitten jossain määrin myöskin olevansa ehkä hieman ulkopuolella niistä keskusteluista, joista on käynyt, siis kun sitten tuli todellisia päätöksentekotilanteita. Mutta kyllä mä sanoisin, että yhteistyö ja yhteydenpito, niin se oli tosi tiivistä. Juha Tarkka. Tässähän kävi, niin kuin useimmat paikalla olevat tietysti hyvin muistaa sillä tavalla, että juuri keväällä 1991 hallitus Suomessa vaihtui, ja silloin tuli tämä Esko Ahon ja Iiro Viinasen johtama hallitus, ja aika pian sen hallituksen
hallituksen tultua nimitetyksi, niin tajuttiin, että siihen asti tehdyt suhdanneennusteet oli rajusti liian optimistisia, vaikka ennustettiin pientä Suomen tuotannon supistumista, niin siitähän tuli katastrofi vuodesta 1991, ja tämä alkoi valjeta vasta sitten siinä keväällä, jolloin syntyi sitten ensimmäiset vakavat spekulaatiot, tämä on siis ennen tuota devalvaatiota, niin Suomen markkaa vastaan. Ruotsissa oli koettu samanlaisia spekulaatioita, ja siellä se oli onnistuttu toistaiseksi patoamaan sillä, että Ruotsi oli muuttanut valuuttakurssijärjestelmää. Se oli kytkeneet kruunun tähän Euroopan unionin yhteisvaluutan niin kuin esivaiheeseen ekuun ja saanut sillä tavalla valuutat palamaan Ruotsiin ja korot alas. Suomessa heräsi ajatus tästä samasta projektista. Rolf Kullberg itse asiassa oli kuullut tästä Ruotsin ekukytkennästä Bengt Dennisiltä, Ruotsin keskuspankin pääjohtajalta, ennen tätä Ruotsin todellista kytkentää, ja hän toi sen Suomeen, ja ajatuksena oli, että ehkä mekin voisimme tällaisella muutoksella saada luottamuksen palaamaan. Ja nyt kun kysyit hallituksen ja Suomen Pankin väleistä, niin aika paljonhan Rolf Kullbergin ja Esko Ahon välien tulehtuminen varmaan periytyy niistä ekukytkentään liittyvistä neuvotteluista, sillä hallituksella oli toiveita ainakin alkuvaiheessa, että siinä suhteessa yhteydessä olisi voitu ottaa kurssitarkastus, jossa markan arvo olisi heikennetty, mutta hallitus oli sisäisesti erimielinen tässä asiassa, ja myöskin Suomen Pankin johtokunta oli sisäisesti erimielinen tässä asiassa, mutta lopputuloksessa sitten kuitenkin tuli, että kurssia ei muutettu, ajateltiin, että luottamus säilyy paremmin, kun se vaihteluväli pidetään ennallaan, ja sen kesän 91 ajan se tilapäisesti helpottikin näitä valuuttapaineita, mutta niin kuin tässä nähtiin, niin syksyllä sitten tilanne huononi nopeasti, ja luulen, että nämä vaikeat neuvottelut silloin toukokuussa 1991 oli sellaiset, jotka jättivät pysyvän ongelman. Toinen pysyvä ongelma on sitten se, että Suomen Pankkihan joutui sitten, Säästöpankin ja keskusosakepankki Skop, joka oli Suomen kolmanneksi suurin liikepankki, kaatui syksyllä Suomen Pankin syliin. Suomen Pankki joutui ottamaan sen haltuunsa, ja pankissa oltiin sitä mieltä, että Suomen Pankki ei voi kantaa näitä kustannuksia, vaan se on hallituksen tehtävä kattaa ne tappiot, joita tästä syntyy. Ja tämä on toinen asia, joka tietysti rasitti tavattoman paljon sitten pankin ja valtion välisiä suhteita. Tulee tähän yhteenvedon aika, niin mikä oli Rolf Kullbergin raha- tai talouspoliittinen ajattelutapa? Nykyisinhän kysytään aina, että onko monetaristi vai keynesiläinen vai jotain muuta. Mitä Joni sanoisit? Jotain muuta. Mä sanoisin, että hän oli siis, hänen taustansa hän oli tietysti opiskellut kansantaloustiedettä, mutta hän ei ollut teoreetikko, hän ei pitänyt sitä sellaista oppisuuntia ja tällaista koskeva keskustelua kovin mielenkiintoisena. Hän oli käytännön pankkimiesen tausta sieltä 70-luvulta, ja hän oli pragmaattinen ja tarttui mieluimmin niin käsillä oleviin ongelmiin ja luottamiensa ihmisten kautta, eikä turvautumalla mihinkään niin kuin oppirakennelmiin. Että hänelle ne tämmöiset oppirakennelmat, hän suhtautui niihin hyvin epäluuloisesti. Mikä on se rahapoliittinen perintö, mitä häneltä jää, jos katsotaan jälkikäteen? Kyllä kai päällimmäinen on se, että rahoitusmarkkinat vapautui siinä aikana, olkoonkin, että sitten syntyi ongelmia, mutta kyllähän tietenkin rahoitusmarkkinoiden tilanne oli ihan erilainen hänen pääjohtajakautensa jälkeen, että kun aloitettiin, niin säännösteltiin läpikotaisin, ja kun hän luopui, niin rahoitusmarkkinat toimivat markkinaehtoisesti. Tästä on myöskin hyvä pitää mielessä, että kun puhutaan näistä olosuhteista, niin helposti tulee mieleen, että tämä vapauttaminen olisi ollut, markkinoiden vapautuminen olisi joku Suomeen kohdannut ongelma. Mä en oikeastaan tunne yhtään maata, jossa tämä olisi onnistunut ilman ongelmia. Että tämä koski kaikkia Pohjoismaita eri vaiheissa, se koski Aasiaa, ja nyt nähdään kohta, kun se purkautuu Kiinassa. Tuossa Rolf Kullbergin jouduttua lähtemään sitten Suomen Pankista, niin kolme henkilöä kirjoitti tästä aiheesta pian sen jälkeen. Ensin kirjoitti Harri Holkeri 10.4. Turun Sanomissa voimakkaasti sitä prosessia vastaan, katsoi, että se oli kohtuuton sitä työhön nähden, mitä Kullberg oli tehnyt. Viikkoa myöhemmin kirjoitti Turun Sanomissa Kalevi Sorsa, että hän ei pääse yli Kullbergin saamasta oikeudettomasta kohtelusta. Ja niin pitkään kuin vuotta myöhemmin
Eli Alenius antoi laaja haastelu Kansanuutissa, jossa sanoi, että on hänelle ollut niitä vaikeita tapahtumasarjaa. Mistä johtuu näiden kolmen henkilön niin voimakas reaktio tähän asiaan jälkikäteen? Yleensä kun asia on päättynyt, niin siirretään, käännetään lehtiä ja mennään eteenpäin. Kyllä kai koettiin, että hän joutui henkilökohtaisesti kärsimään tästä suunnattomasti. Ja kyllähän se oli myöskin niin, että mä en usko, että hän ikinä päässyt sen yli, että hän koki itsekin tulleensa hyvin epäoikeudenmukaisesti käsitellyksi. Ja kyllä mä luulen, että se oli pankissakin semmoinen käsitys, että ei hän nyt tästä henkilökohtaisesti. Itse asiassa tässä hän kävi vähän niin, että häntä syytettiin semmoisesta kehityksestä, josta hän oli alun alkaen pikemminkin vastustanut kuin edistänyt. Toinen puoli on tietysti se, että maailmassakin muuttuu ihan monet asiat. Esa Hokkanen, jota Cullberg lainaa Etelä-Suomen Sanomissa, totesi artikkelissaan, että Cullberg ei hajottanut Neuvostoliittoa, ei tehnyt työehtosopimuksia eikä maataloustulon lakeja, eikä ylittynyt rakentamaan kelohonkahuviloita. Että kyllä tuossa paljon tapahtui, joka oli pankin kontrollin ulkopuolella. Kiitoksia. Nyt meillä on ollut todella hieno keskustelu. Me ajateltiin, että kun meillä on tunti nyt tässä täynnä ja meidän lähetysaika päättyy, me lopetetaan tämä tilaisuus tähän. Jos haluatte esittää kysymyksiä, niin voidaan jatkaa hetki tämän jälkeen, mutta kiitoksia tätä katselijoille, jotka on katsonut tätä muualla. Kiitoksia yleisölle. Ennen kaikkea kiitos Joni Åkerholmille, joka on tullut meidän kanssa tähän keskusteluun mukaan, tuonut paljon elävää elämää tuolta ajalta. Juha Tarkalle, joka on aina tätä kehystä ja puitteita rakentanut näille keskustelulle. Kiitoksia paljon.